Hyvää iltaa täältä Riokolalta ja rakeisista kuvista. Mä yritin tällä paskapuhelimella pihalla kuvata Eino Grön ja Pyhimyksen hyvät hautajaiset siellä soi. Yritin pihalla kuvata, mutta ei tää paskapuhelin ihan pikselimössyä. Ihan sama mitä teki, niin ei tuu mitään. Hiukset on niin paskaa, että pannava Stetsoni päähän, sauna on päällä. Ja kaikki on hommattu, mutta hei, mystinen juttu. Vanha kultainen, 10 vuotta vanha handsfree löytyi. Ja siihen liittyy sellaista mystisyyttä, se oli lukitussa tilassa rappusille asetettu, tai ei nyt asetettuna, mutta se oli siellä rappusilla. Siinä on jotain mystistä, mutta se löytyi. Mä oon niin onnellinen siitä, vaikka siinä on semmoista. Joo, mä oon kuvannut kaikenmoista pitkin viikkoa tuolla Osmo Actionilla. Mä oon liikkunut pitkin poikin ja joku joskus ohimenneen sanoi ja toivoi sellaista My Day-videota. Tai niinku, mitä teet päivässä, niin tekisikö semmoisen trendikään My Week-videon, missä olisi kaikkia viikon tapahtumia. Ne olisi varmaan tosi irrallisia, mutta mä oon kuvannut kaikenmoista, mitä mä oon tehnyt kaikkia enemmän ja vähemmän tärkeää. Niin haluaisitteko sellaisen My Weekin? Mä en oikein tykkää semmoista, että ei ole mitään johdonmukaisuutta, mutta semmoista tyrkyllä. Pistäkää peukkoa tai tykäkkää, jos haluatte semmoista. Sitten on semmonen, ei saisi mistään sanoa, mutta sitä kun joku joskus toivoo niitä Venäjän matkoilta, niitä muistelmia rekkahommista, niin mä tosi yhden kaverin kanssa, pääkaverin kanssa, niistä asioista juttelin, joka on tehnyt sitä hommaa, niin hän suostui sellaiseen haastatteluun, ainakin alustavasti oli halukas tekemään semmoisen videon, niin tehtäisiin semmoinen video niistä Venäjän ajojen muistelmista. Voisi olla mielenkiintoinen. Mutta semmoista. Mä oon vähän grillannut ja mä menen nyt saunaan ja muuta. Ja mulla on handsfree, jumalauta. Mä ajattelin, mä olin niin vihainen, kun tää on kestänyt ja kestänyt. Mä ajattelin, jos mä sen hukkaan. Mä oon sen kerran ennemmin hukannut ja se on löytynyt ja nyt se löytyy taas. Joo. Mä kuuntelen Pyhimystä ja Eino Gröniä ja kertokaa te, tehdäänkö My Weekia.